0700 87812. Yhteydet tarjoaa Saunalahti. What are the ingredients that go into making a great movie? A catchy score. A spectacular location. Compelling dialogue. But I know we're not here alone. Yeah. There's got to be something out there. A chase sequence. Clear direction. Something to shoot it with. And a leading man. All the world's a stage. And all the men and women merely players. Syksyn ihanat saappaat nyt Andiamossa. Tule ja ihastu. Andiamo. Churi number 7. Lipton valitsee vain parhaat hedelmäpalat. Lipton hedelmäteessä maistuu aito hedelmä. Tää on ne doktorikin törde. Suuremmat hedelmäpalat. Suurempi teenautinto. Lipton. Ateriaa pyrittäisiin keventämään ja monissa perheissä se tehdään jo erilaisten kaalisalattien kerran. Tämän himmelin myötä me toivotamme oikein hyviä joulunaluspäiviä ja iltoja teille kaikille. Hyvää iltaa, arvoisat katselijat. Talvikin on tullut oikein tosissaan. Ja hänen kysymyssarjansa käsittelee Paavo Ruotsalaista. Mut pikkusen sillä lailla suureellista tää soittaminen, vaikkakin sellaista taiturillista, että siellä oli ilmeisesti hyviä soittajia kauhean paljon. Uskomatonta kyllä. Vasta 5 vuotta sitten Suomeen saatiin TV-kanava, jonka ainoana tavoitteena on saada ihmiset viihtymään. Syntyi TV-ilmiöitä, jotka eivät ole liian vakavia, mutta jotka kannattaa ottaa vakavasti. Varsinkin, jos olet mainostaja. 1, 2, 3. We'll be right back. SubTV. Vakavasti otettava viihdyttäjä. Big Brother Extra suorana SubTV:ssä joka arkipäivä kello 19. Tällä viikolla tiistaina vieraana BB-fani Jarkko Valteen, keskiviikkona alkoholitutkija Kalle Jokelainen ja torstaina sosiaalipsykologi Heidi Ristolainen. Muista katsoa. Hey Suomi, check out tonight's guests. Project Runway offers these 12 unknown designers a chance to show America and the fashion world what they can do. Every week we'll give them a different challenge that will test their abilities to the limit. And the top names in the industry will be judging them. Huippumalli Heidi Klumilla on huippusuunnittelija haussa. This is a search for the next big fashion designer. Muodin huipulle alkaa torstaina 28. syyskuuta Subilla. Yhteydet tarjoaa Saunalahti. Kello 17.